Mä sanoisin, että kengänpesuaine, mä ostin sen ja en ole käyttänyt kertaakaan. Mun turhin ostos, niitä on useampi, mutta yksi mikä aina tulee mieleen on, että semmoista nettihuutokaupasta kävin ostamassa tai huutamassa semmoisen premium-tunnon kellon ja myöhemmin paljastui, että se olikin konkurssipesästä semmoinen yli 10 vuotta vanha kello, että se ei ollut ihan uusinta uutta. Se oli kyllä turhi. Mun turhin ostos on varmaan, voisin kuvitella, että vaatteiden on tullut ostettu liikaa joskus, että sen mä oon kyllä nyt muuttanut sen tavan, mutta vaatteiden on tullut ostettu joskus liikaa joo. Uudet kuulokkeet. No, mä kokisin, että tämä meidän nykyinen pysyvä kotimme on ehkä semmoinen paras ostos, että toki se ei ole ihan kyllä puhtaalla käteisellä ostettu, että on siihen lainaakin, tai se on semmoinen, mitä niinku lämmöllä ajetaan. Oma koti on varmasti mun paras ostos, että siihen tuli kerättyä rahaa joskus ja se ostos tuli tehty ja oma koti on aina paras juttu mitä omistaa. Säästän omaan asuntoon. No, säästän kyllä rahaa ja nyt ehkä jos jotain konkreettista asiaa miettii, niin me ollaan semmoista ulkomaanmatkaa mietitty, että päästäisiin Tampa Bayhin joskus toteuttaa, niin siihen koko perheen voimin säästetään sitten. Mä säästän yleensä rahaa siihen, että vois kauden jälkeen käydä reissussa ja vähän nähdä maailmaa ja päästä ulos tästä jääkiekkokuplasta. Käytän eniten rahaa ruokaan. No eniten rahaa menee tällä hetkellä ainakin rakennustarvikkeisiin, että kun musta autotallia rakenneltua tossa, niin tuntuu vielä hirveästi. No eniten rahaa menee varmasti urheilijan ruokaa, että siihen menee oikeasti yllättävän paljon, kun sitä alkaa laskea tuossa kauden mittaan.